Ja se Tuominen FC Lahden vuoden ensimmäinen virallinen peli päättyy nyt 1-1 tasalukemiin FC Hakan kanssa. Mitä oikein kuvaisit nyt tätä vuoden avausta? No aika vaikeet oli, et tulos on pettymys, että kyllä me niinku voittaa lähetti, että eka puoli aika ei oikein pysty liikuttaa palloa sille tarpeeksi nopeasti eikä saatu niinku kavereen liikkeelle. No toka puolia parani vähän, et oli peli jo hallinnassa, et tietysti paremmalla viimeistöllä voitaisiin ehkä voittaakin, mut paljon jää vielä parannettavaa. Tänään paljon nuoria pelaajia kentällä, niin Lahdella kuin Hakalla. Mitä oikein sanoisit nuorten pelaajien yrityksestä tänään? No ihan hyvä panos. Kaikki varmaan antoi kaikkensa, että ei jäänyt siitä kiinni. Että tietysti kauden eka matsi, niin vielä voi olla vähän hakemista jollain, mutta tästä vaan hyvä parantaa. Sitä varmaan itsekään voi valittaa, kun vuoden pääsee aloittamaan maalilla. Joo, hyvä. En nähnyt, mitä pilkossa tapahtui, mutta sitten pallon sisään. Kuinka paljon noita pilkkuja olet harjoittelu? Viime kaudella taas 3 pilkkuu Veikkausliigassa mennä sisään ja nyt tästä kapissa vuoden ensimmäinen. Kuinka paljon sä oikeastaan treenaat noita 11 metrisiä? No, väliin reenien jälkeen, että silloin tällöin. Mistä olet ottanut oppia? Kuka olisi semmoinen äijä, ketä sinne pilkkuja seurannut eniten? Diego Perotti on aika hyvä. Jos ei tiedä miestä, niin voi laittaa YouTube. Okei. Okay. Siitä vinkki kaikille. Kiitoksia Jasse haastattelusta. Yes.